Terve, mä oon Sögrenin Mikko ja meiltä monesti kysytään sitä, että mitenkä niitä tuloksia oikein saavutetaan ton oman talouden kanssa. Siihen on muutama asia, mihinkä kannattaa kiinnittää huomioon. Ensinnäkin se vanha menetelmä, mihinkä monesti törmää, sanotaan, että 90% niistä kirjoista, mitä on omaan talouteen liittyen lukenut, niin siellä on 2 tämmöistä apteekkiratkaisua, mitä tarjotaan. Josta ensimmäinen on se, että lisätään tietoa. No ensinnäkin tieto ei nykyään ole pullonkaula, kun meillä on kaikilla kännykkä taskussa ja Googleen kun kirjoittaa, että mitä haluaa tietää, niin sitä tietoa rupeaa tulemaan aivan valtavasti. Eli tieto ei ole pullonkaula. No se toinen apteekkiratkaisu, mitä on tarjottu, on se, että sitten kun sä tiedät, niin sitten vaan itsekurilla väkisin runttaat sen tiedon niin kuin tekemisen kautta sillä tavalla, että syntyy niitä tuloksia. No mä en tiedä, ootko sä joskus tehnyt sen itsekurin kautta niitä asioita, mutta mun mielestä se ei ole kauhean miellyttävää ja yleensä ei myöskään kovin pitkäkestosta ja siitä syystä ihmiset tekee omassa taloudessa ja painonhallinnassa ja monella muullakin elämän osa-alueella tällaista jojoliikettä, että välillä itsekurilla runtataan ja välillä sitten lähtee aina lapasesta se touhu. No se mitenkä ne tulokset sitten niin kuin oikeasti syntyy on se, että meidän täytyy mennä pikkusen pidemmälle ja miettiä sitä, että mikä siihen meidän tekemiseen vaikuttaa. No siihen vaikuttaa tietysti se, että minkälaisia työkaluja meillä on, minkälaisia voimavaroja meillä on. Siis tarkoitan voimavaroilla sillä, että tämä tiedot, taidot ja osaaminen, sillä on tietysti merkitys siihen, että minkälaista tekemistä syntyy, mutta myöskin meidän sosiaaliset voimavarat, ketä me tunnetaan, kenelle me voidaan soittaa, keneltä me voidaan kysyä. Myöskin taloudelliset voimavarat, että onko meillä rahaa sijoittaa vai pitäisikö se sijoittaminen onnistua jollain muulla tavalla tai mahdollisimman pienellä rahamäärällä. Ja meidän henkiset ja fyysiset voimavarat, että miltä niin kuin maailma näyttää ja ollaanko terveitä vai kipeitä ja niin edelleen. No nyt kun nämä asiat on meillä aina jollain tavalla sillä hetkellä, kun me jotain tehdään ja välillä me saadaan parempia tuloksia, välillä huonompia, niin se johtuu oikeastaan siitä, että miltä meistä tuntuu. Se, että miltä meistä tuntuu, niin määrittelee sen, että kuinka paljon niistä meidän voimavaroista me milläkin ajan hetkellä ja missäkin elämäntilanteessa saadaan valjastettua sen tekemisen käyttöön niitä tuloksia synnyttää. No nyt jos mietitään, että mistä ne tunteet tulee, niin tunteet tulee aina siitä, että mitä me ajatellaan. Eli ensin syntyy mielessä ajatus ja se ajatus aiheuttaa meille tunteen ja sitten se tunne ratkaisee, että miten me käyttäydytään ja se käyttäytyminen ratkaisee ne tulokset. Eli tämä ajatteleminen tai ajatukset ja se, että minkälaisia ajatuksia me on matkan varrella ostettu ja niin kuin väärin opittu tai otettu todesta, niin määrittelee sen, että miltä meistä tuntuu ja minkälaista tekemistä me saadaan aikaiseksi. Me kutsutaan tätä asiaa, tätä ajatusten kirjoja ja niitä ajatuksia, uskomuksia, mitä meillä on, niin tämän talouden suhteen rahatarinaksi. Ja tämä rahatarina syntyy meillä tutkimusten mukaan jo 12 ikävuoteen mennessä sen perusteella, että mitä me on nähty siitä ympäriltä, esimerkiksi siitä, että mitä meidän omat vanhemmat sen rahan kanssa touhuaa, mitä ne siitä puhuu, mitä meidän isovanhemmat ja naapurit ja kaverit ja kaverien vanhemmat ja niin edelleen. Että miten ne sen rahan kanssa touhuaa. Me otetaan sieltä mallia ja myöhemmällä iällä me sotketaan siihen sitten ne omat kokemukset, josta tämä soppa sitten syntyy. Eli nyt ne sun tämänhetkiset tulokset ei ole sun syytä, koska ne johtuu siitä rahatarinasta, joka meidän alitajunnassa on. Mutta se on sun vastuulla muuttaa sitä sun omaa rahatarinaa sillä tavalla, että sä saat sellaisia tuloksia aikaiseksi, mitä sä elämässäsi haluat saada aikaiseksi. Eli sitä rahatarinaa täytyy muuttaa, jotta meidän ajatukset muuttuu, jotta meistä tuntuu sellaiselta, että me saadaan tehtyä se, mitä meidän pitää tehdä, jotta ne tulokset syntyy. Eli seuraavan kerran, kun olet rahan kanssa tekemisissä, niin pysähdyppä tietoisesti hetkeksi miettiin, että minkälaisia ajatuksia mielessä liikkuu, miltä susta tuntuu, minkälaista käyttäytymistä se aiheuttaa ja onko se käyttäytyminen linjassa sen kanssa, että minkälaisia tuloksia sä haluat saada aikaiseksi. Jos herää jotain ajatuksia tai ideoita tai kysymyksiä, niin kommentoi tuohon alle, niin vastaillaan niihin sitten. Tai sitten ei vastailla. Riippuu kuinka kommentoida millä asialla. Pitäkää tunkin. Poistetaan kommentit ja pännätään kaikki.